Tervetuloa taas fläppitaulun pariin. Mä kerron nyt, mistä osakkeen kokonaistuotto muodostuu. Tämä on erinomaisen hyvä konsepti oppia ymmärtämään osakkeita ja katsoa niitä uudesta näkökulmasta. Jos te tämän konseptin sisäistätte ja ymmärrätte, niin varmasti pystytte tekemään parempia tuottoja kuin naapurinne. Tämä on vähän niin kuin jatko-osa mun aiemmalle tuottoriski matriisille, joka on saavuttanut huikeat yli 40 000 katselua eri kanavissa. Kiitos kaikille hyvistä palautteista siihen. Nyt me syvennytään yhden osakkeen tasolla vähän syvemmälle ja katsotaan, mistä tuo osakkeen tuottoprosentti loppukädessä muodostuu. Eli tämän konseptin nimi on kokonaistuottokaavio, hienosti brändätty. Mistä osakkeen kokonaistuotto muodostuu? Meillä on kolme komponenttia. Aloitetaan ensin hinnoittelukertoimesta. Millä kertoimella markkina hinnoittelee osaketta? Yksinkertaisuuden vuoksi käytetään PE-lukua, koska se on universaali ja kaikki suunnilleen tietää, miten PE-luku toimii. Jos se yhtiö on vaikkapa kiinteistöyhtiö, jota hinnoitellaan taseen kautta, niin se voi olla myös price to book-luku. Riippuu vähän yhtiöstä, mutta käytetään me PE-lukua tässä. Eli hinnoittelukerroin, millä markkina hinnoittelee yhtiötä. No sitten täältä PE-luvusta me katsotaan tuota E-komponenttia. Ja sitä kautta, mikä vaikuttaa tuohon, niin me laitetaan tänne EPS kasvu. Tämä on hyvä tämä mun käsiala. Eli osakkeen tuotto. Jos ajatellaan, että yhtiön EPS, eli osakekohtainen tulos, kasvaa vaikkapa 10% vauhtia, ja sen PE-luku on stabiili, se ei muutu, niin silloin meillä tulee osakkeelle 10% tuotto tuloskasvun kautta. Hyvin yksinkertaista. Toisaalta, jos tulos kasvaa, mutta samaan aikaan PE-luku laskee, markkina hinnoittelee sitä alemmalla kertoimella, niin se kumoo toinen toisensa. Ja parhaimmassa tapauksessa, jos osakkeen PE-luku nousee ja samaan aikaan yhtiö pystyy kasvattamaan voimakkaasti tulostaan, niin tämähän menee vivulla ylöspäin tämä kokonaistuotto. Analyytikkona mä katson kahta asiaa. Mä katson sitä, että mikä on sen osakkeen tämänhetkinen suhteellinen arvostustaso, miten se tulee kehittymään tulevaisuudessa. Tuleeko markkina hyväksymään tälle yhtiölle tulevaisuudessa korkeamman vai matalamman PE-luvun? Ja sitten mä mallinnan yhtiön tulosta, katson, että huomioiden kaikki vaikuttavat tekijät, tuleeko tämän yhtiön osakekohtainen tulos kasvamaan vai laskemaan ja kuinka paljon. Ja sitä kautta mä pystyn näkemään tätä. Ja sitten me tiedetään, mikä myös vaikuttaa osakkeen kokonaistuottoon, niin osinkoprosentti tietenkin. Eli nämä komponentit on arvon nousua, tämä komponentti on osinkotuottoa. Tehdään yksinkertainen esimerkki. Osakkeen PE-luku on 10, yhtiön tulos kasvaa 10%, osinko on 3%. Me odotetaan, että se PE-luku säilyy vakaana tasan 10 tästä ikuisuuteen ja tulos kasvaa 10%, osinko on 3%, meidän kokonaistuotto on 13%. Hyvin yksinkertaista. Oletetaan, että markkina tulee hyväksymään yhtiölle 10% korkeamman PE-luvun, eli PE-luku nousee vaikka 12 kuukaudesta 10-11, EPS kasvaa sen 10% ja osinko on 3%. Vipuvaikutus, meidän kokonaistuotto nousi just 13% 24%, kun lasketaan se matikka sieltä auki. Eli tämä avaa sen vipuvaikutuksen, mikä sillä markkinan hyväksymällä arvostuskertoimella siihen osakkeen hinnoitteluun on. Ja toisaalta tätä kautta pystyy näkemään myös se, että miten osakkeen tuotto, nämä komponentit toimii myös sitten toiseen suuntaan, jos mennään miinusmerkkisiin lukuihin. Mutta tässä lyhyesti hahmotettuna tämä, muistakaa, että tämän voi soveltaa myös muilla arvostuskertoimilla ja menkää jatkamaan hyviä osakepoimintoja tänne markkinoille.